Seuraa Ilari Johanssonin parran ajo. Onko näin? Apparently. En ole ihan varma. Ainakin saa katsomaan partakoneita. Se alkaa olla jälleen kerran tekemistä paljon valmis. Meidän näyttelijä on Heidi tulee tuohon ja Ilari tulee tähän. Siinä saa ehkä paljon Heidi on. Siinä on tälleen vähän kiinni. Meidän piti vaihtaa sitä puolta enemmän. Taas näin jo. Heidin kanssa skoola. Näin mä odotan sen, jos mä saan sen. Joo. Kyllä. Sä tiedät, että se katsoo sun perässä. Ja lähtee. Yes. Eli uskoa. Olemme saaneet. Vähän lähemmäs siihen viikan taakse. Eikö ennemmin? Sano säkin Henkka nyt jotain sieltä. Joo. Täällä äijät on ihan kotonaan tässä tilanteessa, että kun itsekin aina aamuisin miettii, että mitä sitä laittaisi, niin nyt sitten pääsee vähän auttamaan tässä, että mitä sitä kannattaisi laittaa.